Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me ollaan tultu tänne Kuhmoiseen katsoa Jyväskylän MM-ralleja. Ja 15 vuotta siinä meni, kun meikä pääsi uudelleen Jyväskylään katsoa ralleja. Ja väkeä on kuin pipoa ja pipo on kuin väkeä täällä. Suomalainen ralli kanssa. Ja näillä minuuteilla niin pitäisi rupea tulemaan ensimmäinen. Kuka tänään tuli ekana muuten? No sanotaan nyt vaikka, että Tommi Mäki. Motonetistä tämmönen tuoli 2490. Sitten reppu on ladattu kaikilla. Ja onhan siellä hyviä oluita ja totta kai B-sharpia ja overbankia. Piti striimata. Mä nauroin, että pitää ottaa video, kun mä hajotan tän penkin. Ja tää herrasmies tässä otti musta kuvaa ja katsoi, että otetaan vielä kuva, kun se on ehjä. Niin sillä hajosi itellä jakkara, että osui omaan nilkkaan tää homma. Kato. Se on siinä. Kaput. Ja kohta rupee tulee ensimmäistä. Kattu se tulee. Fuck! Bye. Mut rehellisesti niin mähän en tullut näitä VRC-vehkeitä tänne kattoo vaan niitä kunnon vanhaa vetomiehen äisää. Nää on ihan mopoja niihin verrattuna. Kunnon vanha Seppo Cobra tiettikö. Tää nimeä rallilippiksi. Onko se hyvä rallilippi? Oh. Onko hyvä rallilippi? Kyllä. Oh. On kyllä hyvä rallilippi. Tää on vähän tyhmä tää meidän paikka, että siellä vähän nälkä, kun tosta tulee nyt VRC, mä kuvaan teille. Jää vähän nälkä. Sieltä se tulee. Tonne se meni. Vähän jää nälkä tässä. Nyt pyy alla. Mitä erottiin se tevas nyt koittaa? Ai että, kyllä me ollaan suomalaiset niin ralli kanssa. Ja lupasin herralle sitten, että kun rupee vähän kosteus imeytyä tonne perseeseen ja housut märkä, niin saa lainaa mun penkkiä sitten. Vaihdettiin vähän mestaa ja nyt on uudet mestat. Mäpä näytän teille. Tuolta tulee vanhaa vetomiehen aisaa ja sit se lähtee tosta noin ja all the way tonne noin ja tässä on vähän ehkä parempi spotti. Tässä on meidän vanha kartturi katolleen vetänyt jo kerran. Katsotaan kunnon vanhaa vetomiehen aisaa. Ja kerros Tomi nyt tästä sun, kun veditte auto, mikä se oli, typeärä Civic. Mm. Kerros vähän mitä siinä tapahtui. Stone came up to the Timo's ass. Tomi's ass. Vähän ylikovaa. Ylikovaa kääntyy. Vaan vitonen on jo. Helppo vasen. Ei ollut. Kirraa ja sit kuuluu vaan rybäys. Hyvin pitkälti näin. Paska. Mikä ralli oli kyseessä silloin? Muistatko? Teijotalo taisi olla. Teijotalo ralli. Onko SM ralli? Taisi olla. Joo. Ei saakeli. Ja vielä oot hengissä. Vielä on hengissä. Nippa nappi. Lähetä pitkä. Joo. Täällä on väkeä kuin pipoo. Nyt on hyvä, hyvillä apailla olla. Mikäs tässä on? Joka puuttuu. No, mutta täältä. 24,90 €. Niin annetaan shoutoutit tähän väliin. Niin Vallilan Panimolla uusi kose. Niin maistellaan tämmönen tähän väliin.
Ja sit tässä vaiheessa ihmettelette, kun kuva tärisee ja härisee, niin sen verran ammattilainen on näissä YouTube-hommissa, että otin kameran mukaan, mutta muistikortti unohtui toimiston pöydälle. Ja striimatakin piti, mutta täällä on semmonen nopeus on samaa tahtia kuin ISDN:llä 128 aikoisena. Jonnet ei muista, mutta minä muistan. Skynäriä pelattiin Assaultissa silloin ISDN yhdellä kaista. Mutta nytten tuotearvioinnin pari. No niin, maistetaan skosee sitten. On sen verran suolainen, että tulee jano, semmoinen luonnollinen. Tosi kiva. On hyvä. Nyt on sitten Päijälä EK ajettu. Ja vetomiehet veti kans tossa ja nyt kävellään vähän, katsellaan mestoja. Ja täällä ollaan... Tää on kuin asfalttia tää tie. Todella kova. Sitten täällä on kovimmat rallifanit on täällä. Nää on ollut jo 2 viikkoa venaamassa tätä iltapäivän setupia tässä. Mutta ei mitään, me mennään takas meidän mestoille ja venaillaan. Kauan me venaillaan jätkät? 4 tuntia! Ootteko te hulluja? Tästä näkee miten rallikansaa me suomalaiset ollaan, että VRC starttaa 16:15 ja siellä jengi venaa jo. No, ollaanhan mekin täällä. Ja jengi viihtyy. Ja tässä välissä niin on hyvä käydä vähän tutustua ralliherkkuihin. Käydään katsoa mitä meillä on tarjolla. Herkku, meillä on makkaraa ja lettuja ja sämpylää ja kahvia. Juomaa. Kyllä mä lähden tuolle lettulinjalle. Tässä on just. Oi. Kiitoksia. Otas siitä. Joo. Enää 2 tuntia jäljellä. Ei lisättävää. Se oli kuulemma Rovanperäkin ajanut johonkin hiekka sorapenkkaan tuolla 10 ekolla. Niin se on sitten yksi VRCV ja vähemmän tähän iltapäivään. 3 tuntia mennyt. Ei lisättävää. Jätettiin ihan yksin tänne. Mikä ralli kaksissa? Oliko sulla herra huomiosormi jotakin tähän liittyen? Oli, koska tuli jo aiemmin kysymys liittyen myöskin nuotteihin. Mitä tarkoittaa älä? Ei lisättävää. Ihan sairas. 4 tuntia ja kohta rupeaa tulee helikoptereita rupes pörrään, niin se tarkoittaa sitä, että kohta rupeaa tapahtuu. Siellä varmaan Teemu Selänne vetelee. Ilkutetaan. Moi. Sitten on hauska, tässä on koko päivä ollut tämmönen, nää on jotain seppiä jostain Tammisaaresta varmaan, niin tuommoista käsiveivattavaa sireeniä, niin se on kyllä tosi kiva. Se on tosi kiva. Sulla on sireeni, joo. Neljä ja puoli tuntia. Mitäs jos se ei aina viihdy? 4,5 tuntia odotusta kohta takana ja kohta sä näet ralliautot. Yes. Tuolta se tulee ja... Tuonne se meni. Tuolta se tulee ja tuonne se menee ja sekunnin sä näet sitä ja... Sit odotetaan taas 8 tuntia, että näet uuden rallin. Mm. Tässä on niinku, tää on karkkia. Pitäisikö teidän soittaa vielä vähän sitä, joo, sitä sireeniä siellä? Thank you.
yksi mikä pitää sanoa, niin ei ole kyllä yhtään rallikuvaa ja tässä porukassa on vittu niin paskoja kuvia. Yksi mikä täytyy sanoa, niin kattokaapa näitä etuvetoja versus VRC. Menisin Volvolla ohi. Se on vaan fakta, tai ainakin se näyttäisi siltä. Sinne meni vika auto ja hei, uskokaa tai älkää, niin Motonetin 24 euro tuoli on vielä ehjä. Se on pulleron kestävä. Ja nyt saunaa ja sit kotiin. Vähän kylmä. Hei, kiva kun katsotte videon. Peukuttakaa, kommentoikaa ja nähdään ensi videossa. Moi!